Lämpimästi tervetuloa arvostavan vuorovaikutuksen videovalmennukseen. Näiden lyhyiden videoiden tarkoitus on aktivoida teidän omaa keskustelua työpaikalla näistä asioista ja herätellä uutta ajattelua siitä, että mitä se toisen ihmisen arvostaminen tai arvostava vuorovaikutus, johon sisältyy paljon muutakin, niin oikein käytännössä tarkoittaa. Mä pikkusen raapasen nyt ja valotan, mitä meidän aivoissa tapahtuu. Ja tämä on nyt semmoinen yksinkertaistus, että jos kysytte joltakin aivotutkijalta, niin hän kertoo paljon tarkemmin ja hienommin. Mutta tämä on paljon psykologisessa kirjallisuudessa käytetty vertauskuva. Kun me puhutaan arvostamisesta, niin me puhutaan myös tunteista. Ja mitä ne tunteet oikein työpaikalla tarkoittaa ja miten meidän pitäisi niitä tunteita ottaa huomioon. Koska eittämättä ne siellä työpaikalla vaikuttaa, näkyy ja kuuluu, mutta miten ne siellä vaikuttaa? Ryöpsähteleekö ne siellä vai johdetaanko me itse aikuismaisesti omia tunteitamme? On ihan vissi ero. Ja nyt lähtee. Tässä on ihminen. Ja tämä tosiaankaan ei ole nyt sitten mistään neurologian oppikirjasta. Tämä tämmöinen sienimäinen muodostelma tässä, niin tämä on sitten aivot. Ja aivoissa tosiaankin vertauskuvallisesti sanotaan, että meidän tunteiden käsittelyn keskus sijaitsee limbisessä järjestelmässä, joka on voimaltaan ja kapasiteetiltaan. Arvaappas, minkä mä tänne piirrän. Sä ehkä jo näetkin tosta. Se on norsu, elefantti. Joskus joku on sanonut, että hanska. Ja mua on aina se jännittänyt, että näkeekö ihmiset siinä norsun vai hanskan, koska mä kuvaan voimaa ja kapasiteettia, mikä tunteet aiheuttaa meidän aivoissa. Jokaisella on siitä toivon mukaan kokemusta hyvässä ja kenties huonossakin. Sitten meidän järki, analyyttinen ajattelu. Se on, kuulkaapas, tulee aika pieni ratsastaja tänne. Se on kuin ratsastaja täällä elefantin selässä, joka koittaa hallita jotain itseään paljon suurempaa ja vahvempaa. Ja villiveikkaus teiltä, että jos tämä on 100%, tämä ratsastaja elefantin kapasiteetti meidän aivoissa, niin arvaappa siellä, että paljon on tuo ratsastajaosuus prosentteina. Mä vastaan, koska tässä ei ole nyt vuorovaikutusta meidän välissä, niin mä vastaan, se on noin 10%. Mieti, noin 10%. Loppu on tunteiden voimaa ja kapasiteettia. Tunteista on hyvä muistaa sen 2 asiaa. Tunteet on aina energiaa, tunne saa aikaan liikkeen. Mitä ei tapahdu, jos asiat ei kosketa tunteita. Mikään strategia ei jalkaudu, mitään asioita ei mene eteenpäin. Sen täytyy koskettaa tunnetta. Joko vaikka turhautumista tai kiukkua, se saa, nyt tuli autotallihyllyt siivottua tai muuta. Tunnetta tarvitaan. Aggressiokin voi olla hyvästä. Se ei ole aina negatiivinen asia. Aggressio voi, että sillä saadaan aikaiseksi. Mutta se, mikä ratkaisee nyt, kun puhutaan työelämässä näistä asioista, niin se ratkaisee, että miten elämän aikana on tätä ratsastajan ja elefantin välistä yhteistyötä harjoiteltu. Ja sanon tarkoituksella harjoiteltu. Se ei ole mitään syntymässä saatua, lahjaksi annettua, että tämmöiset eväät nyt tuli ja tämmöinen mä nyt vaan oon. Ja sen takia mä oon tämmöinen, että mä vähän räiskähtelen ja muut saa siihen sopeutua. Ei. Ota aikuisena ihmisenä vastuu omista tunteittesi johtamisesta. Ja käytän sanaa johtaminen, en tunteiden tukahduttamisesta. Siitä ei mitään hyvää seuraa. Mietipä vaan vaikka tämmöistä tilannetta, että sä tukahdutat jotakin tunnetta palaverissa, saat, että en sano mitään, en sano mitään, en sano mitään, en sano mitään. Ja kunnes sitten tulee se joku juttu, että
en kestä. Ja sitten te sanotte ja se tulee aikamoisella posauksella sieltä. Ja toiset on, että oho, miten se nyt noin pieneen niin kuin reagoi. Ei kannata. Ja toinen, miksi se ei kannata, sen vuoksi, että koko tuon ratsastajan, eli kognitiivisen ajattelun, analyyttisen ajattelun, meidän järjen kapasiteetti menee siihen, että se koittaa painaa alas elefanttia, että ei alkaisi riehumaan, itkemään, huutamaan, raivoamaan, syyttelemään, tanssimaan pöydällä tai pomppimaan pöydällä. Silloin ei kykene kuulemaan, ei kykene vastaanottamaan uutta tietoa. Arvostavaan vuorovaikutukseen kuuluu keskeisenä ajatuksena ja ideana se, että ymmärrät tätä dynamiikkaa ja opettelet ottamaan sitä haltuun. Harjoittelet erityisesti jännitteisissä, haastavissa tilanteissa ratsastajan ja elefantin välistä yhteistyötä. Yksi vinkki siihen, mitä voit tehdä silloin, kun tilanne on niin sanotusti päällä ja tuo ratsastaja koittaa hillitä elefanttia, niin yksi on semmoinen, että vedäpä rauhallisesti henkeä sisään ja vielä pidempi rauhallinen uloshengitys. Ja jos teet tämän palaverissa, niin älä sitten puhaltele niin, että otsatukka heilahtelee. Se voidaan tulkita väärällä tavalla. Mutta semmoinen rauhallinen sisään- ja uloshengitys. Uloshengitys pidempi kuin se sisäänhengitys ja pallea siihen mukaan. Niin se jo rauhoittaa. Toinen nopea vinkki on sellainen, että ota semmoinen kärpänen katossa ajattelu, että hei, tarkastelen tätä tilannetta nyt vähän ulkoapäin. Mitä neuvoa mä antaisin itselleni, kun mä katselen tätä ulkoapäin? Se siirtää ihan heti, saman tien aivoenergia, jos se on aktivoinut tämän limbisen järjestelmän, eli tämä elefantti aivan niin kuin töttöröö, kärsätörälleen, niin se siirtää saman tien energiaa tuonne ratsastajalle, ja se ratsastaja rupeaa kyselemään ja katselemaan, että hei, mikäs mua nyt tässä niin hermostuttaa, mitä mä tarvitsen tässä tilanteessa. Mikä mua nyt niin ärsyttää? Silloin kun mikä ärsyttää, niin sen sijaan, mitä mä kaipaisin. Ja nyt tullaan sitten toiseen tosi isoon pihviin tässä osuudessa. Tullaan siihen, että miten me saadaan sitten yhteys tuohon elefanttiin sellaisessa tilanteessa, kun se meinaa ruveta hallitsemaan ja tuo ratsastajan energia menee siihen, että se rauhoittelee, että älä nyt rupea raivoamaan, älä nyt rupea itkemään tai huutamaan. Saati saamaan itkupotkuraivereita lattialle. Aikuisen ihmisen käyttäytymiseen se ei kuulu. Täällä psykologiassa on kyetty tunnistamaan 7 psykologista perustarvettamme. Mä piirrän nämä tämmöisenä hymynaamoina ja mä käytän Jarkko Rantasen kirjoissaan käyttämää jaottelua. Hän kuvaa niitä myös semmoisena valopallona, mutta mä tykkään tästä naamasta, koska tämä kertoo, että silloin kun nämä 7 psykologista perustarvetta on tyydyttynyt, niin ihminen on semmoisessa tasapainoisessa, mukavan, lepposassa, hymyilevässä mielentilassa. Mutta silloin, kun nämä tarpeet on tyydyttämättä, yksi tai useampi, pidempiaikaisesti, lyhytkestoisesti jokainen kestää, mutta jos pidempikestoisesti, niin rupeaa kääntyä suupielet alaspäin, rupeaa näkymään ryhdissä, olemuksessa, rupeaa näkymään mielialassa. Ja ajatelkaapa, jos työpaikalla mielialana on ketutus, jos siellä on mielialana turhautuminen, niin mistä psykologisesta perustarpeesta on silloin kysymys? Mitä ne ihmiset kaipaa? Voi olla yksi tai useampia. Ja seuraavissa videoissa mä lähden käsittelemään näitä psykologisia perustarpeita kohta kohdalla. Mitä ne tarkoittaa, miten ne saattaa näkyä siellä työpaikalla ja miten ennen kaikkea me ruvetaan kuuntelemaan näitä. Täältä löytyy avaimet siihen, että arjen vuorovaikutuksesta tulee jo automaattisesti toista arvostavaa, toista kunnioittavaa. Lähde mukaan, avautuu huikea maailma niin töissä kuin yksityiselämässä.